aloitat tosiaan 8 kaudet Tepsin paidassa. Juhlavuosi, Turun palloseura, iso asia tässä kaupungissa. Kerro sellainen oma ensimmäinen mielikuva pikkupoikana Tepsistä. Et oliko se hunajata vai oliko se jalkapalloa vai mitä se niin kuin oli? No kyllä jalkapallo aina itsellä ollut se lähempi. Et Tepsi ehkä silloin pikkupoikana jääkiekon kautta, mutta kyllä jalkapallo on ollut pienestä asti se oma laji. Ja kyllä muistaa niin kuin pienestä asti Inter-Tepsi-vääntö. Ja se aina siihen aikaan oli vielä sillä toisella puolella. Kyllä se pienestä asti Tepsi on ollut iso osa Turkuun. Ja se on iso brändi, mitä pitää hyödyttää 100-vuotias brändi. Toivotaan, että nyt noustaan takaisin liigaan ja Tepsi kuuluu sinne. Niin, toivotaan, että noustaan liigaa. Sä oot 2 kertaa noussut jo liigaan, se on kuitenkin keskimäärin mukavampaa kuin se putoaminen. On jo, nyt tarvitsi sitten säilyä siellä sen jälkeen, kun noustaan 3. kerran. Se on juuri näin. Hei, 8. kausi alkaa, sä oot pisimpään pelaajista ollut tässä joukkueessa. Kinnusen Juri toki ollut, mutta oli välillä pois. Mikä on saanut sut pysymään nyt niin kauan Tepsi-paidassa? Kyllä se on tämä yhteisö, että kyllä harva meistä pääsee rikastumaan tässä jalkapallon pelatessa, mutta kyllä täällä kaikki olosuhteet on kunnossa ja homma toimii ja kyllä me ollaan yhtä iso perhe, ihan pelaajat ja taustat ja yhteistyökumppanit, fanit, kaikki ketä tässä on mukaan. Kyllä tämä yhteisöllisyys seurahenki saa jäämään tänne. Olipas tyylikäs vastaus. Niin sä oot joukkueen kapteeni, eli oot saanut pelaajien valmennuksen suhteen oikein erityisluottamusta. Kerro meille maalikoille, vähän me tiedetään, että kapteeni on se nauha ja kapteenit kättelee ja neuvottelee vähän erotuomarin kanssa teikkauksessa ja muuta, mutta mitä muuta niin kuin kipparihommaa kuuluu? No ainakin noit nuorempi poikia saa vähän kouluttaa tuolla kopista, että siellä on muutama vähän vaikeampi tapaus, että melkein kuin isän tehtävin välillä tekisi. Ei, kyllä tässä jokainen hoitaa oma hommas ja totta kai mulla on se nauha, että multa voi tulla kysymään, jos on epäselvyyksiä, ei halua suoraan valmentajalta ja mä oon linkkinä niin kuin valmennuksen pelaajan välillä, että niin toimii molempiin suuntiin, että Tintti voi mulla sanoa, että mä ajan pelaajilla juttuja sieltä toisinpäin, jos pelaajilla on ongelmia ylöspäin, niin mä vien niitä sitten eteenpäin sinne ja sitten muuten kentällä jokainen hoitaa omaa hommassa, ottaa sitä omaa johtajuutta sinne, että siihen ei tarvitse nauhaa, mutta ehkä sitten tapaan kanssa, pidetään kanssa kopissa semmoista järjestystä, että se ei ihan sirkukseksi mene siellä. No niin, kuulostaa oikein hyvältä. Nyt kun on kumppaneitakin paikalla, niin Rasse, sä opiskelet kauppakorkeakoulussa ihan ekana, missä jamassa noi opinnot tällä hetkellä on. Kerro vähän, mitkä ne sun niin ne pääaineet siellä on. Joo, nyt aika hyvä jamassa rupeaa olemaan. Mulla on johtaminen organisointipääaine. Kandivaiheessa oli laskentatoimen rahoitus sivuaineena ja nyt taloustiedettä sivuaineena. Mulla olisi nyt keväällä tarkoitus kaikki pakolliset kurssit saada käytyä ja syksyllä olisi gradunkirjoitusta edessä. Sitten saa ruveta oikeitakin töitä tarjoamaan mulle. No niin, tämä oli tarkoitus, kun sinulla on pikkasen kumppaneen suuntaan kaupitella. Hyvä homma. Hän on kapteeni Rasmus Holma. Oikein paljon kiitoksia. Kiitos. Niin, Jere Maalivaarit on joukkueessa tavallaan vähän sellaisia yksilöurheilijoita. Joukkueesta olette vähän oma yksikkö siellä joukkueen sisällä. Sinä ja Aati treenaatte ja Känkäsen Mikko vetää teille treenejä. Millaisia nämä teidän arkipäivät 300 niin kuin on? No, jokainen selkeästi ainakin mun silmin niin kuin nauttii siitä tekemisestä. Että kyllä me viihdytään siellä kentällä kolmistaan. Ja välillä tulee sitten tuolta reservi- tai junioripuolelta tulee sit vielä jeesiä maalivahtiosastolle, että jos treenit sitä vaatii. Ja tosi hyvä ilmapiiri meillä on, että pusketaan toisiamme kaikki eteenpäin ja pyritään kehittyä joka päivä. Ja Känkänen on tosi osaava maalivahtivalmentaja myös ja kuuntelee myös mun ja Aatin mielipiteitä treeneistä ja suunnitelmista. Että siinä on tosi hyvä tekemisen meininki ja mä oon ollut tosi tyytyväinen nyt tähän talveen, että ollaan mun mielestä hyvin puskettu just toisiamme eteenpäin. Hyvällä meiningillä ollaan menty. Eikö se yhteistyö ole missään koskaan niin kuin koetuksella, että kuitenkin taistelette niin kuin samasta peliajasta, niin rehellisesti, että onko se joskus koetuksella? No tässä on vielä viikko siihen sarjan alkuun, mutta vielä ei kumpikaan potkassu nilkkoja rikki toiselta. Mutta
katsotaan, mitä tämä viimeinen viikko vielä tuo tullessaan, mutta kyllä toistaiseksi se on ainakin. Se on aina mun mielestä niin että maalivahti on kuitenkin siitä vähän erilainen velipaikka, että tosiaan vain yksi yleensä sit pelaa, että kesken peli ei kovin usein vaihdeta maalivahtia, ellei sitten tule loukkaantumista tai jotain ulosajoa, niin se kumpi pelaa, niin mun mielestä aina ansaitsee sen toisen tuen siihen. Ja sitten sama juttu, että jos se toinen sitten pelaa, niin sitten se pystyy myös odottamaan sitä tukea toiselta, koska on antanut sen tuen myös toiselle, niin se on vähän sellainen kaksisuuntainen kauppa mun mielestäni aina. Varmasti näin. Mutta se maalivahdin homma, se on vähän sellainen näköalapaikka sillä tavalla, että siinä näkyy niin kuin onnistumista, virheet niin kuin harvinaisen selkeästi. Te olette huippu-urheilijana taku varmasti aina kovassa fyysisessä kunnossa. Mutta myös peleissä, kun on väliin pitkin jakso, ettei tapahdu mitään, sitten saattaa tulla niin kuin laukauksia sit niin kuin kovasti. Niin mikä se tavallaan se henkimaailman asioiden merkitys niin kuin veskarihommissa on? No, maalivahti pelaaminen on kuitenkin paljon muutakin kuin sitä torjumista. Et siinä just usein sillä pelin organisoimisella ja johtamisella pysyy pelissä mukana, että vaikka niitä tilanteita sinne omalla maalilla tulisikaan, niin siinä kuitenkin näkee sen koko kentän, niin maalivahdin yksi tehtävä kuitenkin pitää se pakka kasassa edessä kuitenkin, että se pysyy kontrollissa se peli, niin sillä usein pysyy siinä pelissä sit mukana ja on valmiina, kun niitä tilanteita tulee. No niin, Olli. Salosta lähdit tuonne Ekenes IFään, oli siellä viime kaudella tietysti meidän Riasaks. Tein ainakin yhden maalin tämä Turus Tepsi vastaan, mutta nyt on, niin kuin Tepsi, on turvassa tämä Tepsin paidassa vihdoinkin. Nyt kausi alkamassa, tiedän, että sulla on vähän hankala alku, vähän loukkaantumisia, mutta jännittääkö? No totta kai vähän jännittää. Et isot saappaat täytettävän, mulla isä sekä veli ollut täällä aikaisemmin. Pieni paine, mutta kyllä tästä hyvä tulee. Mä muistan sut niin todella tästä on semmoinen parisenkymmentä vuotta, kun olit isäsi kanssa tuolla entisessä pikkutuoressa syömässä. Tompi Tune olit silloin, eikä se Oskarikaan kauhean iso siihen aikaan ollut. Sun isäsi teki tosiaan pelaajana Tepsissä. Hän oli 2 vuotta täällä ykkösmaalivahtina, mutta hänet varoja paremmin jopa tunnetaan urheilujohtajana, toimitusjohtajana. Onko se isä kertonut paljon tarinaa tästä seurasta? No on tullut kyllä. Vuosien varrella kuultu aika paljon tarinoja niin isältä kuin veljeltäkin. Mä oon itsekin pyörinyt täällä kuitenkin pienen, kaikki pelit käynyt katsomassa ja toimistossa. Et tietää aika paljon historiaa. Historia on hyvä. Eli Tepsin kannattajat on ollut ihan niin kuin pienestä pitäen. Mä haastattelin sun isästä tuohon Tepsin historiikkiin, niin arkuin mut tunti mä haastattelin häntä. Varmaan tosi pitkää. 9 tuntia yhteensä. Okay. 3 osas. Mutta hänellä on oikeasti paljon muisteltavaa. Onko sinulla mitään yksi tästä tarinaa tai semmoista muistoa tästä nuoruudesta, lapsuudesta, Tepsistä? No varmaan yksi isoin on, kun pääsi päättämään Tiksun nimeä joskus. Tämä on jotenkin jäänyt hyvin päähän. Ja silloin oltiin VIP-aitiossa katsomassa peliä ja Tiksun nimi oli. Ei osunut mun nimi kohdalle. Eli Tiksun nimi ollaan oltu päättämässä. Hieno homma. Miten isoveli Oskari pelasi täällä 2015-2021-7 kautta? Hän meni ikään kuin paluupostissa tuonne Salosuuntaan. Okei, se tuli Tammisaaren kautta. Mitä se Oskulle kuuluu? Todella hyvä. Se mitä jutellaan, niin kaikki hyvää kuuluu ja Salpa on päässyt hyvin mukaan ja tulee varmasti hieno kausi sielläkin, niin kuin täälläkin. Niin, sä oot hyökkääjä ja sultakin odotellaan maaleja vähän painetta, tuossa lyötiin ainakin tuolle Roihan pojalle. Kerro vähän, millainen hyökkääjä sä oot, millä ominaisuuksilla sut on niin kuin varustettu? Mä oon tosi paljon linjan taakse juokseva hyökkääjä, osan viimeistellä ja olisi tarkoitus viimeistellä vielä paremmin ja kehittyä siinä. Pääpelivoima on. Siinä on varmaan isoimmat vahvuudet tällä hetkellä. Miten kun toi Petri Isa oli maalivahti ja sinä ja Oskari olette tehdä toisessa päässä kenttää, eli hyökkäjiä, niin miten te olette valinnut niin kuin, tavallaan vähän niin kuin vastakkaisen pelipaikan? Onko se ihan sattumaa? Ihan sattumaa todennäköisesti. No,
veikkaan, että isäkään ei olisi halunnut, että meistä tulee maalivahteen. Mut sieltä on saanut kyllä hyvin neuvoja myöskin tähän, että mikä on maalivahille paha hyökkäjän suunnasta. En tiedä, miten tähän päädyttiin, mut hyökkäjä nyt ollaan. Juhlavuoden kunniaksi, niin kerro vähän omasta TPS-historiasta. Sä jo 90-luvun taitteessa tuli ensimmäisen kerran ja sitten niin vähän isommin vuonna 95, niin kun seuraa muutamalla sanalla, avaa vähän sitä omaa alkuhistoriaa. Mä tulin tämän Piffenistä B-junnuna. Mä yritin pärjätä täällä B-junnussa. Mä olin Piffenissä semmoinen pikkutähti ja mä halusin mennä Turkuun yrittämään, mutta en oikein silloin pärjännyt. Mä olin 2 vuotta täällä Taneli Haritun opeissa tupassa. Se oli silloin Tepsin kakkosjoukkue. Mutta mä menin takaisin Piffeniin. Yritin vielä kovemmin ja Malinen ja Tapsa Harittu sai mut sit Tepsin edustukseen 3-4 vuotta myöhemmin. Et se oli mun junnu aika. Ja sitten totta kai pelaajana 95. Ja olin 2 vuotta täällä, tosi hienot vuodet. Me saatiin pronssia, oltiin Cupin finaalissa. Se oli hieno, että pelattiin Cupoitten Cupissa. Mahtava aika. Ja sitten mä siirryin Floraan vähän yllättäen silloin ja 2010 sitten Tepsin takas kasa soitti ja pyysi mut takas ja se oli loistava. Hieno päättää mun uudet täällä kans Turussa. Niin, se oli upea kausi 2010, siinä vähän niin kuin ympyrä tosi hienolla tavalla sulkeutui. Ei muuta kuin, se on muuten itse asiassa seuraava viimeisin voitto, suuri voitto 2010 Suomen Cupin finaaliskaudoitte. HJK Helsingissä niin kuin 0-2, paljon upeampaa temppua suomalaisessa jalkapallossa, ei voi tehdä pronssiakin vielä voittaa. Se kausi oli hieno. Se oli mahtava kausi ja Rappo oli silloin nuori valmentaja, tosi innokas, meillä oli hyvä nuori joukkue, vähän niin kuin vanhempiakin siinä messissä. Se oli sääli, me aloitettiin se kausi niin kuin viimekin vuonna tosi huonosti ja sitten saatiin hyvä vauhti päälle. Ja se meni siinä, me pelattiin HJK vastaan Kupittaa, mä muistan sen, ja Riihilaiden Ahki pääsi tasoittamaan siinä ihan lopussa. Siinä meni meidän mestaruus, mutta se oli aika lähellä. Kupsikin meni sitten ohi vissiin, mutta Cup-finaali oli hieno tapahtuma. Se oli vieläkin, se oli Bolt Arenalla, tai silloin se oli Finnair-Arena, me pelattiin sen. Et se nyt jälkeenpäin, niin silloin niin kuin pelaajana niin se on hieno juttu ja hyvät juhlat, mutta nyt jälkeenpäin niin se on niin kuin hienoa, että saatiin se voitto, kun mä silloin 96 hävittiin HJK vastaan Olympiastadion pilkkuskaballa, että se oli hieno. Joo, se oli tyly kuitti. Niin palataan sieltä 90-luvulta ja vuodesta 2010 tähän päivään. Tuossa äsken esiteltiin joukkueen pelaajat. 22 pelaajaa on, tai sopimuspelaaja on. Joukkuetta on rakennettu hiukan eri tavalla kuin viime vuonna. 8 täysin uutta pelaajaa on tullut, 5 tämmöistä niin kuin avauksen pelaajaa on poistunut. Onko jotain asioita tehty joukkueen rakennuksessa ihan tietoisesti eri tavalla kuin viime vuonna? No on. Tietysti virheistä täytyy oppia. Et mä opin paljon ja Mikka kanssa opittiin viime kaudesta. Ja jos mennään vielä takaisin niin kuin viime kauteen, niin silloin se alkoi siitä, että se HIFKin lisenssijuttu tarkoitti siinä, että me oltiin myöhässä viime vuonna. Ja nyt haluttiin aloittaa niin kuin aikaisemmin ja saatiin hyviä pelaajia jo silloin heti kauden jälkeen messin. Et me tiedettiin, että meillä on 10-12 pelaajaa, kenen kanssa me voidaan lähteä kauteen. Sitten oli helpompi mennä tammikuuhun rakentamaan se koko ryhmä kasaan. Se oli suurin niin kuin syy. Ja sitten mä tunsin meidän nuoret pelaajat paremmin. Meidän nuoret pelaajat oli ollut vuotta vanhempia. Mä tunsin meidän pelaajat, kun oli viime vuonnakin jo mukana, niin se oli niin kuin paljon niin kuin helpompi lähteä tähän niin kuin kauteen rakentamaan. Ja sit mä halusin enemmän kilpailutilanne, mä halusin enemmän tasapaino siihen ryhmään ja sitä mä oon saanut. Ja yksi tärkeä juttu, mitä mä halusin, että mä halusin enemmän kokemusta. Mä halusin vähän, ja se ikärakenne nyt on hyvä. Et meillä on, mä luulen, 26 vuotta meidän keski-ikä ja se on hyvä semmoinen nousevan joukkueen, voittavan joukkueen ikä. Joo, otetaan tuo muutama pelaaja ihan niin kuin nostona. Viimeisin vahvistus joukkueeseen on Demba Savic, kokenut voittaja.
sitä voittamisen kulttuuri, näitä ominaisuuksia hänen hankinnallaan haettiin? Totta kai, joo. Me haluttiin semmoinen pelaaja, kun pystyy pelaamaan paineen alla, on voittanut aikaisemmin, ei hätällä, kun tulee paikka, kun on. Meillä on Jappe Jalonen on pelannut tosi hyvän alkukauden, ja myöskin Linus Rönnberg on tullut hyvin, sen on nuori semmoisia haastajia ja varmasti kehitty tämän kauden aikana. Ja sitten meillä on Albi on jo pelannut monta vuotta täällä ja nyt tulee Demba siihen mukaan. Niin se laita on hyvässä mallissa ja keskellä meillä on kaksi nuorta semmoista haastajia, että Jakonen ja OP. OP on siellä Simon takana ja se tarkoittaa, että treenissä on hyvä meno ja myöskin semmoinen, että jätkät on koko ajan varpailla, että toinen tulee siinä perässä. Että se mun vaikein duuni nyt tähän Eiffi-peliin on valita ne oikeat 11 siihen avaukseen. Puolustukseen hankittiin aika varhaisessa vaiheessa jo porilaislupaus Joonas Lakkamäki, ihan pelkästään kun miettii niin kuin hänen hankintajärjestystä, niin hänet todella haluttiin. Me tehtiin semmoinen lista, Ropsi-pelin jälkeen me tultiin junalla kotiin, niin me tehtiin semmoinen lista, että kuka oli ykkösessä hyvin, pistettiin pelipaikat alas ja Joonaksen nimi oli siellä. Mä en tuntenut Joonaksen yhtään ennen kuin me pelattiin Musaa vastaan vieras ja se peli siirrettiin täältä alkukaudesta siihen loppuun. Niin mä muistan, mä katson penkillä, se pelasi vasent toppari kolmen systeemissä ja mä sanoin, kuka toi on? Se pitää pallon hyvin, se on nopea, se on vahva ja mä tykkäsin siitä ja se oli niinku sen pelin perusteella mä otin hänet tänne ja hienoa, että hän tuli. Mennään muihin taustajoukkoihin, sun avustajiin, apujoukkoihin joukkueen taustalla. Sä sait apuvalmentajaksi espanjalaisen Gabri Garcian Xatartin. Hän on tällä hetkellä Espanjassa eikä ole paikan päällä, mutta kerro, millaista jalkapalloasiantuntemusta sä sait tuohon porukkaan? Mä halusin. Ensin hän on Espanjassa, se oli sovittu kauan, sitten hän ei pelannut tulla tänne. Mä halusin erilainen coachi kuin mitä mä itse olen. Me tehtiin pitkä prosessi Mikan kanssa siitä, että ketä me valitsemme ja myöskin kuka tulee haastatteluihin. Ja Gabriel oli lähettänyt jo vuosi aikaisemmin hänen CV mulle, silloin kun me oltiin Veikkausliigakautena, että hän oli todella kiinnostunut tulla Turkuun. Hän on erilainen semmoinen, meillä on sama pelaaja filosofia tavallaan, mut mun vahvuus ei ole niin kuin se alhaalta avaaminen ja näin, niin mä ajattelin, että siihen pitäisi saada joku, kun pystyy tuomaan joukkueelle sitä, ja sitä hän on tehnyt nyt talvikauden aikana, ja hän on myöskin semmoinen positiivinen kaveri, mä uskon, että mä tiesin, että hän sopii hyvin tähän ryhmään, että hän on positiivinen jätkien kanssa, ja semmoinen se usko myös pelaajakehitykseen, että hän haluaa niinku kehittää nuoria pelaajia ja se sopii meidän niinku toi yleistrategiaan, mitä meillä on tässä seurassa. Niin ja siihen joukkoon sopii myös erinomaisesti maalivahtivalmentaja Mikko Känkänen, todella pidetty kaveri ja hänen valmennuksessa siellä kaksi. Tai meillä on ykkösen varmasti paras maalivahti kaksikko, Antti Marttinen, Jere Koponen. Känksyn kanssa homma toimii. Känksy sakotettiin muuten tänään, koska hän pitäisi olla täällä. Hän meni saloon treenin jälkeen. Mutta se on Känksy on loistava tyyppi. Ja mä tykkään Känksy sen, että hän on erittäin positiivinen. Hän on erittäin työtelijäs. Hän tekee niinku asiat todella hyvin. Hän koko ajan haluaa kehittää itseään. Hän käy kurssi, hän käy tällä hetkellä B-lisenssi, valmentajakurssi, ei maalivahti valmentajakurssi. Että hän haluaa todella koko ajan mennä eteenpäin. Ja se oli sen ehkä tärkein, mitä mä näin hänessä heti. Vähän hermostunut se on peleissä, mutta muuten se on ollut. Kukapa ei olisi. Fysiikkavalmennuksesta vastaa Mira Sakseli, joka on täällä paikalla myöskin. Mira voisi nostaa ylös sieltä ja morjestaa tuolta takaa. Mira tuli täysin uutena, vähän niin kuin koripallotaustasena tuohon viime vuonna mukaan, mutta homma jatkuu, niin se on osoitus siitä, että yhteistyö on toiminut. Erittäin tärkeä rooli seurassa, niin kuin erittäin tärkeä tässä futiksessa. Kaikki treeniosiot, mitä me suunnitellaan, niin me yritetään saavuttaa tietty niin kuin juttu niin kuin fysiikan kautta, että ne jätkät pysyvät kunnossa ja ettei ne loukkaannu. Viime vuonna se oli yksi iso semmoinen miinus meillä viime kaudella, että Mira tulee vasta mukaan just ennen kauden alkua. Hän oli myöskin osapäivässä silloin, että nyt saatiin Mira loistavasti mukaan.
hän on kehittynyt erittäin paljon mun aikana. Et hänkin on niinku erittäin semmoinen, hän kiinnostunut, hän haluaa oppia koko ajan ja tekee tosi, tosi paljon töitä. Se on ollut niinku mahtava mulle. Mä en tarvitse keskittyä mihinkään nyt enää nyt semmoisen gymin toimintaan ja näin, että hän hoitaa ne kaikki. Et hienoa, että hän on aina mukaan. Ja myöskin hän hoitaa kant-pelaajien, nuorten pelaajien kehitystä, ja se on erittäin tärkeää, että ne kehittyy oikein fyysisesti. Huollostakin voisi sanoa, että suhteellisen kokeneessa kantin, missä on kuin Tapani Elkäranta ja Juha Pyytti, ja kumpikaan heistäkään tänään täällä paikalla, mutta siellä pesukone pyörii ja paljon muutakin tapahtuu. Joo, se on paikan pomo-tapa. Se tulee aamulla, se hoitaa sen koko kopin, ja se antaa jätkille sakkoja, ja se antaa mullekin sakkoja, että se on mahtava tyyppi. Hän ei ole täällä, mutta silloin vissiin sopimuksen kirjoitettiin, että ei hän tarvitse tulla näihin juttuihin. Fysio Markus Kemppainen, niin en muista kuinka mones kausi, varmaan neljäs kausi, hän kuuluu niin kuin jo kalustoon kanssa täysin ammattimies. Kyllä, ja fysio on semmoinen henkilö, että se on vähän psykologikin joukkueessa. Kaikki kun on pelannut tietää sen, että sinne jätket käy valittamassa, että treenit oli huono ja nyt ollaan väsyneet ja tintti vaan huutaa ja kaikki nämä. Että hän on niin kuin erittäin tärkeä semmoinen yhteishenkilö mulle. Että hän ei juorille jätkissä, hän ei ikinä kerro hyvin läheinen niitä, mutta hän kyllä sanoo mulle, että nyt pitää miettiä tätä ja tätä. Ja hän on ollut niin kauan mukana, hän on erittäin kokenut tässä hommissa. Että mahtava fysio. Hän on osapäivä, hän tekee todella pitki päivät, hän on töissä nyt sen takia hän ei ole täällä. Niin, sen takia kenttäksestä, että pessimisti. Joku on loukannut jotain, niin tulee aina, että kausi oli siinä. Ne on kaikki samanlaisia, kaikki fysiot on samanlaisia. Et mä oon sanonut sille, että sä voit mulle sanoa sen, mutta älä pelaajia sanoa. Kaikki loukkaamiset, se on ristisideet mennyt heti. Mutta mä oon tottunut, mä opin. Mä osaan lukea hänet nyt. Lääkärinä on Jyrki Rauhaniemi, muistaakseni toinen kausi, tai saattaa kolmas kausi, ja Jyrki on myöskään tänään paikalla, niin se puoli on terveystalon kautta niin myöskin niin vähintäänkin luotettavissa käsissä. Se on tosi hyvässä käsissä, että ne jätkät pääsee melkein suoraan aina, jos ne tarvitsee ottaa, niin suoraan hoitoon ja kuvauksiin ja myöskin fysiopuoli ja kaikki nämä niin on meidän käytössä koko ajan. Että hän erittäin niin kuin tärkeä. Ja jos ajattelee niin kuin suomalaiseksi seuraksi, niin nämä asiat meillä toimii niin tosi hyvin. Että kiitos terveystalolle siitä niin kuin tuesta. Niin, ja jokainen joukkue tarvitsee myöskin sen oikean johtajan. Eli joukkojohtaja Jani Tuomelakin on jossain täällä. Voisi morjestaa sieltä paikallaan. Se on tiukka ja se pitääkin olla tiukka. Ja Jankka on mun vanha pelikaveri ja mä oon tuntenut hän monta vuotta ja se oli tärkeä mulle, että hän oli täällä kun mä tulin tänne. Sä tarvitset semmosia kasvoja, mitä sä tunnet ja mihin sä voit luottaa. Ja jos yksi sana niin kuvastaa Jankka, niin se on luotettava. Että hän on aina ajoissa, hän on aina hoitaa kaiken täydellisesti. Kaikki pelaajasiirrot ja tuomarit ja kaikki nämä. Että hänellä on se ongelma, että penkillä hän on vähän niin kuin villi. Mä en tiedä monta korttia mä saan viime vuonna sen takia, että Jankka huusi tuomari. Sitten se menee istumaan ja mulle tulee kortit. Niin, teillä on selkeä työjako. Jankka Provasolle ja kortit tulee Johanssonille. Mennään vielä tuohon pelaamiseen sen verran, nyt kun on niin käyty joukkuetta läpi, käyty taustoja läpi. Ihan, että minkälaista peliä TPS pyrkii pelaamaan, tai onko sillä, niin kun, kuinka suuri merkitys sillä, niin kun sinä saat tähän tulosurheilua, miten sä niin kun suhtaudut tähän? Jos et voita valmentajana, niin sulla ei ole töitä enää, ja mä kiitän TPS tuesta viime vuonna, kun oli niin vaikea alkukausi, että muhun luotettiin, ja saatiin se käännetty, ei oikein riittänyt loppuasti, se oli valitettavaa, mutta kyllähän voitot on tärkeimmät, me mennään voittamaan, me mennään tekemään maaleja. Mä opin paljon, niin kuin millainen sarja se ykkönen on. Se on erittäin tasainen, se pelit on tasaisia ja me tarvittiin tiettyä laatuja ja sitä me yritettiin hankinnoilla. Ja myöskin nämä pelaajat, kun me pidettiin täällä, niin hoitaa paremmaksi kuntoon tällä talvella. Mä halutaan pelaa aktiivista peliä, mä halutaan pitää pallo, totta kai vastustan kenttäpäädystä. Mä haluan
kehittää, eli me halutaan syötellä nopeasti seurana. Se on osa meidän strategiaa, että me halutaan kehittää pelaajia, sitten pitää myöskin uskalla pelata ja rohkeita ja syöttöpeliä ja semmoista kehittävää jalkapalloa. Et sitä me yritetään koko ajan tehdä treenissä joka päivä. Sitä se on, mutta kyllä se voittaminen on ehdottomasti se tärkein. Tämä voi puhua filosofiasta ja voi puhua monesta asioista, mutta me tiedetään, että tämä seura kuuluu Veikkausliigan ja ei vaan Veikkausliigan, vaan Veikkausliigan huippuseuraksi. Ja se oli siellä, kun mä pelasin ja se oli iso syy, miksi mä halusin tulla tänne takaisin, että auttamaan ja saamaan se seura siihen saman paikkaan. Niin, seuraava menossa tähän loppuun vielä 100-vuotis juhlakausi ja tavoitteena on varmaan vain ja ainoastaan suora sarjanousu. Mistä ilmansuunnasta ne pahimmat kilpailijat tällä kaudella tulee? No, mä uskon, että tämä on tasainen sarja taas. Varmasti Pietarsaaressa ollaan satsattu paljon. Jaro tulee olemaan kova. Kotka totta kai tippuu myös joukkue, niin niillä on hyvä jengi kasassa. Ja varmasti tulee olemaan hyviä, niin kuin Eiffi on ollut hyvä alkukausi taas. Ja sä et ikinä tiedä, mitä Kokkolas nyt täksi kaudeksi tulee, että niillä on uusi omistaja siellä tai omistaja lähti, niin ei oikein tiedetä. Paljon kysymyksiä. Kiva että Piffeni nousi mun kannalta, mutta mä luulen, että se ehkä jakaantuu enemmän tässä tänä vuonna kuin mitä ne teki viime vuonna. Mutta tämä talvi on kans, pitkä talvi on varmasti tuottaa, että alkukausi tulee olemaan vähän yllätyksellinen kans tietyissä peleissä, kun tietäisi, milloin ne kentät tulee kuntoon. No niin, Tintti, oikein paljon kiitoksia. Ja kiitos.